Saari hakee siihen laitaan, mutta syöttö on hieman liian korkea. Nyt on hyvä hyökkäyksen paikka. Pajuo ja kinkeä laidasta ja ampuu matalaan ja siitä tulee rebound. Ja se on siellä! Miska Marjasaari tulee sieltä ahnaasti. Lyö reboundit sisään ja kotijoukkue Nokian Pyry ottaa johtoaseman tästä ottelusta. Roikottaa sinne kohti päätyä. Pussinen osallistuu peliin räpylällään. Niemi. Sitten on Painilainen. Selinkärei. Nyt on Selinkäreillä tila. Hakee sieltä maalin kulmalta. Ja kukas muukaan? Juha Painilainen. Et sä tuu tolla takatukalla ja räjäytä koko pankkia heti. Oksa kiekossa. Pistää Mäki Viinikalle ja sieltä on tulossa titaanirangaistus. Ja pian nähdään Pyryltä ylivoimaa. Lehtonen. Viivaan Oksalle. Lähteekö Oksa itse yrittämään? Maijaa lähtee ja herranjestas, mikä aasinpotku sieltä lähtee. Siinä ei ole Niilo Pussisella mitään sanottavaa. Selim Gerei. Lehtonen ja nyt on Lehtosella tilaa ja siitä lähtee! Kapteeni Lehtonen lataa siitä tyhjät pois ja painaa kiekon sinne reppuun. Ja Niilo Pussisella ei ole mitään jakoa tämän tapaa. Kovaa vääntöä kulmauksessa. Koikkalainen lähtee itse nostamaan hyökkäystä. Maju pysäyttää hyvin ja nyt on 2-1 Pajuo ja Marjasaari ja siitä lähtee niin, että pauke vain käy. Siitä lähtee kyllä semmoinen tykki Marjasaarelta. Ja Mäkelä, Niemi, joko lähdetään hakemaan sitä Mällimäkelän pommia. Ja siitä lähtee Lehtonen ottaa siitä passin Niemeltä ja palauttaa. Ja Niemi ei tästä voi millään tapaa erehtyä. Oksa lähtee nostamaan hyökkäystä. Majul jatkaa päätyä ja sinne lähtee Koskinen perään. Koikkalainen. Pitää kiekon Titanella, mutta nyt on hyvä riisto Koskisella ja herranjestas, kädet käyvät kuin Koki Pispilä ja Koskinen riistää, ottaa karkin pois ja vispaa kiekon sinne verkkojen perukoille. Salminen lähtee hakemaan. Salminen tulee itse, tulee hyvin. Hyvin ja siitä heittää valinnetta. Siellä on Laitinen. Sieltä saa nyt vihdasta viimein Titanit maalihanat auki. Erittäin loistava Niinisaari. Pistää Paajaselle. Levittää Rasalainen pysty puhuu. Ja siinä on reboundin paikka. Ja sinne pomppii loppujen lopuksi. Funtek lyö reboundin sisään. Ja kovasti siellä Dante Haanilla. Vielä jäi hieman maalinteko uupumaan. Mutta paikkoja tulee vielä varmasti. Mäkelä, nyt on taas kerran ja nyt on Dantehan läpiössä. Siitäkö rankaisee kovalla kädellä. Kanadan poika Dantehan karkaa läpiajoon ja ei jätä Jakob Brandrille edes juomapulloa maalin katolle vaan.